Morjesta kaikki katsojat ja tervetuloa uuden podcast-videon pariin. Tänään on meillä vierana voimamies Veli-Pekka Kauhanen. Ja hän on kova voimamies, mutta yhtä kova myös järjestämä kisoja. Niin sulla on kisat tulossa itse asiassa, niin kuin sä, sun järjestämät kisat on tulossa nyt kesäkuussa, eikö se ollut? Heinäkuun alussa. Heinäkuun 6. päivä. Ai niin, mä muistin väärin. Juu, kato, mä olisin tullut etuajasi jo perille. kesäkuun alussahan oli se Kalajoille. Jaa, niin, ja ne olivat Kalajoille. Joo, niin olikin. Mä sekoittin ne kisat. Joo. Niin, joo. Mitäs meinat? Puhutaanko ensiksi sun kisoista, sun järjestämästä kisasta, mitä on aika kovatasoiset kisat, tai sitten puhutaanko sun voimamies urheilusta, urasta? Aloitetaan. Ei, mulle käy ihan kummin vaan. No aloitetaan vaikka siitä voimamies urasta, että miksi just voimamies? Maailmassa on 1 000 000 000 muuta laji, jääkiekko, kaikki jutut, niin minkä takia just voimamies? Ei siinä kauheasti rahaa pyöri, ei sitä varmaan rahan takia tee, niin miksi just voimamies? Ehkä siinä on se monipuolisuus, mikä nuo kiehtoo siinä, että se pitää olla sitä voimaa ja kestävyyttä. Ja se monipuolisuus on se, mikä on itse kiinnostanut aina. Ja totta kai sitten se kilpailijaporukka, se yhteishenki, miten siinä otetaan kaikki huomioon. Ja joo. Kaikki nämä, niin se on varmasti yksi suurin pointti siinä tuossa koko touhussa, miksi on niin pitkä jaksanut tehdä sitä. Joo, itse olen samaa mieltä, että se voima on myös niin kuin semmoinen yhteinen, melkein voisi sanoa perhe tai semmoinen yhteinen henki, porukka, niin se on kyllä, se on parasta porukka mun mielestä. Se on totta, että se on ihan sama, minkä näköinen tämä kokoinen sinä olet, että kaikki aina otetaan mukaan, niin joo, se niin on kyllä hyvä. Minkä ikäisenä sä aloittit voimaamies uraa? Oliko sinulla ennen sitä jotain muita urheilutaustaa? No, mulla sitten mä 16 vuotta pelasin jääkiekkoa. Sitä tuli pelattua ihan tuonne armeijan lähtöön asti. Enemmän ja vähemmän tosissaan, että joo, olen Facebookistakin nähnyt niitä. Joo, tuli sitä silloin pitkään pelattua. Ja sitten, no nyt on 15 vuosi alkamassa tämä kilpailua putkeen, että tämä minä olin 27, kun kävin vasta ekat kisat, että sinänsä aika myöhään. Niin, joo. Ja miten kauan sä meinat kisata? Onko sun mitä pistetty semmoista ylärajaa, että nyt en kisa enää, siihen lopetan? Ei, sanottako näin, että on tietysti sen verran pitkään kisoja takana, että mennään vuosi kerralla ja melkein kisaa kerralla, että mennään sen mukaan, että en minä ole vielä mitään semmoisia sen kummempia aikamääräitä laittanut. Se niin pitkään kuin sitä jaksaa ja se on mukavata ja tietysti ennen kaikkea, että vähäkään pärjää, niin se katsotaan sen mukaan sitten. Joo, sä olet nykyään siirtynytkin sinne niin sanotusti ikämiesten ryhmään. Joo. Näin se on. Miltäs tuntui se ensimmäinen kisa, kun menit sinne? En minä osu sanoa, että oliko sinä sinänsä, oliko ne muuten ekat, eikö joo, ne oli ekat Mastersin kisat, ne oli silloin, itse asiassa eilen tuli vuosi sitten, olin tuolla Norjassa. Okay, Norjassa oli ekat Mastersin kisat. Se oli ihan kova rosteri, oli kyllä siellä. Että kyllähän se jännitti tietysti näin, mutta sitten kun huomasi, että todellakin pystyy pärjäämään, niin totta kai se ruokki sitten sitä eteenpäin. Mä olen itse miettinyt, että jo, mä olen nyt 36, täytän just, tai siis toukokuussa, mutta olen miettinyt, että ei siinä kauan enää mene, että kun mäkin pääsen sinne Mastersiin, että se voisi olla mulle kyllä semmoinen, että vitsi, nyt mä olen vanha. Onhan se tietysti totta, mutta että niin. Joo. Se kiehtoo se touhu vaan. Joo, mutta täytyy sanoa, että sä olet nykyään
master siinä vahvemmassa kunnossa kuin silloin, kun sä olit sanotaan 30-35, että sulla on kunto vaan noussut vuodesta toiseen. No joo, siinä mielessä, että se on koko ajan onneksi ollut, että noususuhdanteessa ollut tuo kisakunto niin sanotusti ja tulokseen, että koskaan niin ole mikään kärkiukko ollut omasta mielestäni, mutta kuitenkin siinä kärkiporukoissa on ehkä ollut jonkun aikaa, että joo, joo. Semmoista pientä nousua, niin eikö se ole silloin ihan... Ihan riittävä. Mutta sä pärjäsit viime vuonna aika hyvin niissä masterskisoissa myös ulkomailla, niin kerroks sä niistä lähempää? Sä kävit monet kisatkin. Toisissa meni vähän paremmin kuin toisissa, mutta... Joo, kyllä sinä tietysti oli viime vuonna Norjassa oli ne ekat mastersin kisat, ja siinähän se vähän semmoinen ehkä oli, miksi sä sanoskaan, vähän semmoinen... mittari tavallaan, että kun katsoi sitä kilpailijalistaa, niin siellä oli kovia nimiä oli sillä viivalla, että se sitten näki, että pärjääkö niille mihinkään suuntaan, ja ne meni hyvin kyllä ne kisat, ne meni paljon paremmin kuin osannut kuvitellakaan, että podiumillekin oli paikka, mutta pisteenpäähän jäin sitten sitä podiumista, että kiveet on mulla yleensä ollut aina hyvää laji, vaan se oliko se joku melkein 10 astetta pakkasta siellä, niin ne kivien liukkaus teki vähän tepposia, ja mä en sitten saanut sitä viimeistä kiveä nostettua. Joo. Että jos en olisin saanut, niin olisi ollut kirkkaasti kolmantena, mutta ei tullut, niin jäi justiinsa podiumin ulkopuolelle. Voi. Mutta se on semmoista. Niin, se on semmoista. Ei siihen voi mitään. Ei siinä. Onko sinulla tämä vuonna mitä kisoja tulossa, semmoisia isompia? No tähän tietoon nyt, niin Kalajoilta aloitetaan, siellä olisi Mastersin, tai SCL järjestää ne Mastersillekin. Onko ne jotkut MM-kisat, niin joo. Jos sieltä aloittaisi tämän vuoden, ja sitten tuli tuossa tällä viikolla, tai sanoin viime viikolla, oli kutsu, että varmaan tsekeissä olisi avoimen luokan kisat kesäkuun, se olisi viikko sen jälkeen. Mutta en tiedä, pääsenkö lähtemään se, mutta se kiinnostaisi kovasti. Siellä tsekeissä on kovia kisoja, kerran päässyt siellä käymään. Ja sitten tietysti ne omat kisat heinäkuun alussa ja heinäkuun lopussa vissiin olisi sitten Virossa joku iso tapahtuma. Siellä olisi kanssa Mastersille kisat. Ja, varmaan tässä keväällä tulee sitten karsinna, että jos tuonne EM-iin yrittäisi, ja kyllähän se MM niin varmaan pitää yrittää, että katsotaan sitten, riittääkö rahkeet noihin EM- ja MM-iin sitten. Joo, mitä mun piti kysyä nyt? No okei, puhutaan siitä niin kuin sun järjestämistä kisoista, niin sä järjestät kisoja, ja sä olet kova järjestämään kisoja muuten, siis niin kuin olet aikaisemminkin järjestänyt hyviä kisoja, niin mitkä kisat tämä vuonna tulossa? Tänä vuonna on heinäkuun alussa täällä Jyväskylässä, niin on Official Strongman Gamesin MM-karsinnat. Että ainakaan tällä hetkellä ei taja. En tiedä, onko edes vielä Euroopassa hyvinkään montaa isota MM-karsintakisoja. En että tiedä. Ne on kovat karsinnat, ja kyllä mulla kilpailijalista on siinä täynnä ollut molemmissa sarjoissa jo pitkä aika. Että joo. Kovia ukkoja on kyllä viivalla. Niin, että se on semmoinen hyvä paikka päästä sinne MM-kisoihin, tai siis semmoinen, miksi sitä sanotaan, onko se ponnistuslauta tai suomeksi, semmoinen lähtöpaikka. No siinä on niin. Parhaalle suomalaiselle ja parhaalle eurooppalaiselle molemmissa sarjoissa on paikat sitten tarjolla, että, joo. Meillä... että siitä kun kärkeen hinaa itsensä, niin se on sitten lippu hommattuna MM:iin sitten. Joo, montako kisailijaa siinä tulee, niin kuin, montako otetaan niin kuin per sarja? 10. Et siinä on tällä hetkellä, että on 10, niin se ei se päivä veny liikaa, kun se vetää kumppaninkin, niin se, että se ei ole yleisölle eikä kilpailijallekaan ole mukavaa, jos se päivä venyy huottoman pitkäksi. Niin. Montako suomalaista tulee näkemään siellä? No siinä on 4 avoimessa luokassa ja Mastersissa on 3 suomalaista. Kaikki muut tulee sitten ulkomailta, että tällä hetkellä on 10 eri maasta kilpailijoita tulossa sinne. Okei, oletko sinäkin osallistumassa siellä?
Kyllähän se varmaan pitää olla, että niin. Siinä on niin puhetta sitten, että jos yrität itse vielä kilpailla ja pääsee jokinlaiseen kisakuntoon ja siinä sitten järketään ja sumplee ne kisat kaiken kaikkiaan, mutta on siinä onneksi Pia on sitten siinä mukana tietysti touhussa kanssa niin ajattelupuolella ja kaikessa muussakin tuli vähän joo. Sinne päänkkön, niin. Mutta kyllä siinä puuhaa riittää ihan. Joo, se on aika hankala itse järjestää kisoja ja sitten siellä vielä samoissa kisoissa vielä itse osallistuu. Niin kauhea järjestäminen, stressi, kaikki jutut. Sulla pitää katsoa kisa-aikana silloin, kun sä itse kisailet, pitää huolehtia myös siis niistä kisoista. Niin kuin toisella silmällä niin katsoa. Siinä... Niin se on kyllä aika hankala. Kyllä se on. Joo, ja tällä hetkellä näyttää vielä sille, että mä en sun töistä edes perjantaita vapaaksikkaan, että mun pitäisi perjantaina olla 5 asti töissä vielä sitten, että tuota, se on semmoista, että sinne toimita ja... Joo, jotkut voi ajatella, että joo, että Vellu nyt järjestää omat kisat ja pistää sinne varmaan omat lajit, niin kun katsotte niitä lajeja siellä, niin sä voitkin itse asiassa lajistakin enemmän puhua, mutta sanotaan näin, että ei kauhean monta sun niinku semmoista suosikkilajia siellä ole. Ja... No. Ei, että ei. Jos tuota lajejakin mietin, niin minun ajattelumalle mukaan se olisi typerä tämä ruveta vetämään niin kuin sillä, että laittaisi itsellensä kaikki parhaat lajit sinne. Joo. Että tuota, ei siinä ole semmoista niin kuin, kokonaisuutena sitä kisaa ajatella, se on mahdollisimman monipuolinen ja näin, niin tuota, niillä mennä. Totta kai voi tulla muutoksia, mutta... Kuten se lajit on julkaistuna ja näin, niin pyrittää, että ei tarvitse edes muutoksia tähän enää minkään suuntaan. Niin ei kukin päässä sitä omalla tyylillä valmistautumaan. Niin. Joo. Kerroksä omaa parhaita tuloksia, salituloksia? Mikä sulla on parhaat salitulokset varmaan katsojia kiinnosta tietää? Esimerkiksi penkkiä, kyykkyä, maastavetoa, parhaat tulokset. Tai sitten vielä loppu voi sanoa... Penkkiä, mä en ole penkkiä edes kokkeillut varmaan ikinä ykköstä. Mä en ole sitä niin. Mutta mitä tulee mieleen siitä, että on varmasti pari vuotta, on varmaan 2 tai 3 vuotta, niin 170 on 2 ottanut yksinä, kun kävin reenaamassa. Että en mä tiedä yhtään, mitä se on. En hirveästi tee edes penkkiä. Kyykyset on ollut ennen selän särkemistä, niin SSP-tangolla otin 270-3, mutta siitäkin tosiaan oli ennen selän loukkaantumista, että sitä on yli 2 aikaa. Joo, sanon sitten katsolijoille, että SSP-kyykky on paljon vaikeampi kyykky kuin tavallisella normitankolla, ainakin mun mielestä ja monen muunkin mielestä, että siinä se paino tulee eri kohta, se vähän niin kuin vetää jotenkin eri tavalla. Kyllä se on se on raskaampi keskiro paljon. Mä itse tykkään tehdä sillä. No joo, toiseksi se yläkerran liikkuvuus on yksi haaste siinä, mutta se, että se on raskaampi keskiroppaalle ja tässä lajissa tarvii keskiroppaa tosi monesta asiasta, niin se on hyvä siihenkin. Joo, ja voimamiehet aikuisen tekee semmoista, just SSP tai sitten, mikä toi on se toinen, se vielä huonompi versio siitä, joku Chambers Bar tai joku semmoinen. Joku kamper. Joo, joku semmoinen. Kamper, joku semmoinen. Niin. Se on ihan hyvä. Mä oon se muutama kerran tehnyt. Mulla kotona on se tuossa, kotona on sillä kyykännyt, niin se on mun mielestä yllättävän hyvä. Ja, mutta kun tälläpäin millään salilla ei oo sitä, niin se on tuossa kotipihassa kuin reena, niin sillä on tullut sitä tehtyä. Niin. Mutta maastaveto, sun lempilaji voimamieskisoissa. Kyllä se on ihan paska suomeksi sanottuna, että mulla taittaa olla koskaan, mitä on vetänyt, niin 3-2-2 on minun paras tulos. Että eihän se, niin kuin ajatellaan kärkiukka, niin eihän, ja siitäkin, taas siitäkin tuloksesta on monta vuotta aikaa jo. Joo, että mutta... se, jos tuo vastaveto ei ole mulla koskaan ollut hyvää, niin sitten tuo selän särkemisen jälkeen, niin se on tullut vaan niin kuin lehmähäntä alas, mutta... Tehdään se, mikä voi, ja on hyväksyttäviä asioita, ja that's it. Miten toi Ilkka Nummisto joskus sanoisi, että jos sä haluat pärjätä hyvin voimamieskisoissa, niin maastaveto tulos pitää alkaa numerolla 3. Eli sulla alkaa 3. Mielellään nelosella. Niin, jos menet jo ihan sinne niin. Maailman vahvimieskisoihin, niin sitten on pakko alkaa vähintään 4. No joo, joo se mutta on ihan... 3-2-2 ei ole paha tulos itse asiassa mun mielestä.
No sanottako näin, että silloin niin avoimessa kilpailin, niin olisin pitänyt olla, sehän pitäisi olla yli 3.5. Mutta nyt niin kuin mitä Masterseja on katsonut, niin sen pitäisi olla kansa. Sen pitäisi olla Masterseissäkin siinä sanotaan 3.5 huitteilla, niin sillä ei ole pärjää suhteellista. Kyllä se on mulla ollut aina, se on aina ollut jostain syystä hankalaa laji, että vaikka sitä on alan ammattilaisukottiin käynyt kaahtomassa ja neuvonut, niin ei siihen oikein ole mitään järkeä. Niin kun, en mä tiedä, miksi ei. Se ei ole oikein toiminut taas. Verrataan taas kun vähän samaan tapaan, niin kiveen nosto, niin se on taas mulla ollut aina semmoinen, mikä on käynyt hyvin. Joo, okei. Okay. Että kiveen nosto, niin kuin verrataan, vaikka ei se ole verrannollinen asia, niin no 200 kilon kiveen nostanut 2 kertaa 1,20 metriä. Niin tuota, no, se on aika kova kyllä. Se on, on mulla nuo kiveet tuossa pihassa vielä 2,15 ja 2,30. Se oli mulla haave silloin, kun tein sen kakkosen, niin mä, että kun mä 2,15 otan sen kakkosen, niin sitten mä pystyn nostamaan sen 2,30, mutta joo. Sitten tuli tämä selkän probleema siihen, niin se suurin into vähän laantui siitä sen ennätyksen tavoittelusta ja tuota. Mutta siellä ne on, odottaa nostajat. Niin. Tota, mitä, onko sinulla semmoisia jotain temppuja, mitä sä olet tehnyt, siis niinku erityisesti mitä halusit tuota esille, joku semmoinen kova suoritus, vaikka käsipaino nostanut tai Viking Pressi tai akseli tai tukki, joku semmoinen, että mistä voit sanoa, että joo, tämä on kyllä ihan hyvä ollut. No suomalainen yleensä ei koskaan kehu itsensä, niin se... En, no kyllä, mä itse jollakin tasolla ajattelen sitä, että mä sen 200 kilon kiveen on nostanut niin kuin peräkkäin 12 tehnyt 1,20 metriä, niin kai se nyt jonkunnäköinen on. Sitten, niin, no sitten otin ennen Norjaan reenasin viime talven, niin mä otin ilman pihkaa. 182,3 kiloisen kiveen nostin. Se taisi olla 1,2 metriä. Olisiko se ollut 1,20 metriä, niin nostin. Okei. Ja, no, tämä on kova. Et se on. Se saat, mä en tiedä, olisikohan se nostu, vaan paniko mä sen story, tai onko se Instagramissa vielä. Saattaa olla, kun mä sillä, että nyt mulla pysyy vielä hauvikset ehyvenä ja paikat ehyvenä. Sen jälkeen, vaikka kyllä sen noston jälkeen oli jumalauta, mulla oli paikat kipenä sen jälkeen. Joo. Mä reenasin paljon, se oli ilman pihkaa kiviä, koska se, että kun Norjassa, kun se pakkasessa oli, niin siellä välttämättä siellä ei pihka toiminut. Niin mulla ei ihan turha pihkalla reenatakaan sitä, niin joo. Silloin se tuli hangattu. Niin tai se nyt on varmaan semmoinen, mä en tiedä kuinka paljon suomalaiset on nostanut ilman pihkaa kiviä, tai minkälaisia tuloksia. Että... No 180 kiloa, niin tuskin kauhean monta on ainakaan. Ei niin ja se on punnattuna vielä, niin ja se on vielä punnattuna vetovaakalla siihen laittanut, 180 tai 2.3 on sen tapaan. Niin. Että semmoinen, mä tiedän, että suomempi tankopunneruksessa saa olla 60-2 pystyy, on paras. Eli penkki on yhtä kova kuin pystypunnerus tankolla. Niin, saa olla 60-2 niin pystyy. Ja, no ne on suurin piirtein jo samoja. Että joo. Pystypunnerus on ollut semmoinen ihan hyvä, suhteellisen hyvä laji aina. Sama juttu mulla. Mulla on kanssa, niin kun mä todennäköisesti, siis vauhtipunnerusta on kyllä, mä teen enemmän kuin penkkipunnerusta. Joo, minäkin. En minä sitä selällään makkoumista hirveästi harrasta. Että... niin. Mutta puhutaan nyt pikkasen ehkä loukantumisista. Onko mitä paljon loukantumisia ollut siinä voimamesuuden aikana? Eihän niitä ole päässyt välttymään, että ainahan jotakin pientä ollut, mutta silloin itse asiassa aika tarkkaan nyt 2 vuotta sitten niin olin aika selättömänä, että 2 välilevyn pullistumaa tuli ja nelosessa ja vitosessa ja se vitonen paino tuonne hermokanavan juureen selkään, niin oli kippe. Se voi sanoa, että se oli kippe ja silloin sitä sai miettiä, että tuota... Tulloko tästä hommasta enää hevon helvettiä vai pitääkö tämä lopettaa, mutta kyllä se sitten pitkällä kuntoutuksella ja kaikella näin, niin kuitenkin sitten vielä kilpailemaan. Totta kai se semmoisen mörön jätti selkään, kun se vielä Silver Dollar Veossa sitten meni, niin tota,
Kyllähän se on se möröjätti, mutta kyllä se kuntoutui ja ihan ok on sitten sen kanssa pystyy olemaan. Tietyt lajit on sitten semmoisia, mitkä on pitänyt hyväksyä, että ei vaan pysty kovasti tekemään. Merimieskävely on nykyvä yksi semmoinen. Joo, siinä tulee niin hirveästi paino sinne niskaan. Joo. Niin, se paino tulee suoraan alaspäin, se paino on alaisilla nikaamat niin läjiä, niin se on semmoinen hyväksyttävä asia, mikä on pitänyt ymmärtää, että ei pysty enää 400 kanneta. Että okay. Se on. Oletko käynyt puukon alla ikinä? Onko mitä polvia tai jotain leikattu? Toinen polvi on leikattu. Se hajosi 2014. Okay, mitä siinä hajosi? 13. Takaristi se jäi ehyeksi. Kaikki muut hajosi. Se meni aika lailla paskaksi tuo polovi. Polovi tuota. Miten, missä lajissa? Tukissa. Tukissa lähin kato. No se oli taas sitä pöljyyttä, mistä maksettiin oppirahaa. Että tukki rinnalle ja vauhtipunnerus ja laskin painet pois. Niin ai. Polovet löi yhteen, niin se repii sivuittain tuon polven sitten. Ai. Se oli semmoinen, että sen jälkeen taas vauhtipunnerus, niin no, se on kyllä melkein strikti punnerus, että ei paljon jalkoja enää, että yrittää käyttää, mutta... Joo, ei mitään saksaa tarvitse siinä. No siinä on se polovi ja toinenkin pitäisi leikata, mutta vielä en ole joutanut. Ja totta sitä sitten myöhemmin. Toisessa polovessa on eturisti, se on irti ja kierukka tai ei ole enää ollenkaan. Ja nyt siinä on kystä tullut sitten vielä kaupan tekijäiseksi, mutta ei sitä leikellä vielä. Leikellä sitten, kun... Kisat on kisattu jo ottaa. Kuitenkin aika vähän siellä pääsee niin kuin mennyt, kuin jos vertailet vaikka Jamoon. Niin... Jarkolla on vähän ollut. No joo, sitten tuli tuon viime syksyä siellä EM:ssä heti ekassa lajissa särin tuon olokapään. Että se vieläkin se meinaa, tai ei meinaa, vaan muistuttaakin itsestänsä, että katsotaan, mitä sen kanssa pystytään. Hyvin pystyy punnertamaan ihan hyvin, mutta vaikka niin rinnalle veto ja tukin rinnalle kääntynyt, niin ne on semmoisia, mitkä vielä siihen antaa vähän signaalia, että ei ole joo. Ihan kunnossa. Mutta eiköhän sitä kampe tule vielä, kun vaan koittaa tehdä fiksusti. Joo. Nyt viikonloppuna olit semmoiset kisat, niin kuin lumimieskisat, se oli siinä Tampereen lähellä. Mä en muista, mitä se paikka tarkka oli, mutta niin, siinä oli toi Jere Ilvonen. Tiedätkö semmoista voimamiestä? No varmasti tiedät. Joo, se nuori kaveri, joo. Joo, niin hän kävi nostamassa siinä 180 kilo säkkiä. Oletko sä nähnyt sitä videoa? Se on aika törkeä kuva. Niin kuin... aika jäätävä. Niin kuin 19-vuotias se semmoinen... Niin... Joo, se on just, että kun on tuommoinen iso koko, niin näkyy sitä voimanpaskokin olevan aika suhteellisen hyvästi, niin jos vaan paikat pysyy kaverilla ehyvänä, niin joo. Ja kaikki muu niin on kovaa sanoa, että tuo 108 kiloa ja pitäisi se 3 kertaa sen nousti, niin se näytti vielä, että se oli niin kuin suhteellisen helppokin vielä. Että, joo, siinä että, ei kyllä, ei huono. Ei huono. Mä just mietin, että kuka Suomessa vielä pystyisi tuommoista tekemään. Mika Törrö ehkä, kun hänellä on kanssa se syliväli niin hyvä, semmoinen iso. Että... Syliväli on niin hirveä. Se on 180 säkki, se on niin jumalattoman pitkäkin jo. Joo. Että sekin tekee siinä niin kuin oma osansa, mutta olkoon vaikka pienempikin säkki, niin 180 kiloinen säkki, niin kyllähän se painaa jo. Joo, siis sanotaan näin, itse parhaimmilla en olisi pärjännyt varmasti. Ei minä ole 160 säkin ottanut sylli, niin kyllä sekin oli ei jumalauta, että sekin oli jo kyllä niin, että ei tule yhtään mitään mennä tulla. Joo, no ilmeisesti aika hyvä lajikin hänelle, hänellä on varmaan ne kivetkin mun mielestä ollut aika hyvät, niin vähän ehkä siirtynyt kivet ja säkki, siis ei ole kyllä sama laji, mutta kuitenkin vähän niin kuin sinne päin. Niin se ja sitten raamit on tosi hyvät. Joo, mutta sitten yleensä, jos kukaan on niin kuin aika hyvä vetämään ja semmoitti kantama painoja, ne yleensä on aika huonoja, tai
välillä on niin kuin harvemmin huonoja punnertama, mutta kun hän siinä jossain kisoissa Porissa se punnersi akseliin 160 kiloa pään päällä, niin joo. Siinä on. Ei huono. Ei huono. Ei huono. Niin. Joo. Toivottavasti hänellä mielenkiinto ei loppu, eli motivaatio pysyy ja paikat pysyy ehjänä. Niin, siinä niin eikä jää semmoiseksi, että se on se tähän lennoksi jää, että joo. Nostaa rutiinilla helvetin korokkeelle, sitten tullaan yhtä nopeita alas. Että joo, semmoisia. Oletan, että ei niinkään. Joo, semmoisia ollaan nähty, vaikka kuinka monta, aika semmoisia lupaavia voimamiehiä. Vaikka silloin, kun mä asusin Virossakin, semmoisia oli tosi paljon. Mutta kun mielenkiinto tai sitten ensimmäinen loukkaantuminen, niin sitten siihen ne siis aika usein vähän into hiipua sitten, jos hyvin tulokset nousee kovasti ja kaikki menee silleen tosi nopeasti, niin ensinnäkin, että korvin väli pysyy siinä mukana ja sitten, että ei tule loukkaantumisia, että joo. Sillä on hirveä merkitys jatkon kannalta. Joo, mun mielestä jos siihen voimaan myös hommiin lähdet, niin mun mielestä sulla pitää heti tehdä semmoinen päätös itsellä, että mä hyväksyn se, että mä ihan melko varmasti jossain vaiheessa tulen rikkomaan itsensä, niin kuin joku paikka repee tai se on. Se pitää olla niin kuin melkein ensimmäisenä tiedostaa se homma, että varsinkin kun ruvetaan piikkaamaan johonkin kisoihin, niin reidit menee tosi kovaksi, niin se pitää jo tiedostaa ennen kuin siihen hommaan lähettää, että niin se saattaa olla jopa se viimeinen reinikin. Niin. Että joo. Ne on. Joo, mutta on joo, mielenkiintoinen olisi nähdä. Toivottavasti me nähdään hänet kesällä kisoissakin ja ehkä pystytään jossain samassa kisoissa osallistumaankin, niin se olisi kyllä. Se olisi ihan näppärä nähdä joo, että joo. Miten sitten kävisi. Mä olen hänen kanssa joskus talvella kättä vääntänyt. Siis me olimme samassa kätävääntö kisoissa, se oli haastematsit, niin kisojen jälkeen sai niin kuin pöytässä vaan kokeilla, miten toisen ihmisen käsi tuntui ja vähän vääntä kättä. Niin sitten mä kokeilin hänen kanssa kättä vääntä. Niin ei mitään. Oliko iso korra? Ei mitään jakoa. Sitten hän kaikki halusit kokeilla hänen kanssa kättä vääntää, niin ei kukaan pystynyt hänellä tekemään, ei mitään. Siis aika lupaava jätkä. Ei huono. Ei siinä oikein muuta voisi sanoa, että siinä sen näkee, että miten käy nuori kaveri kyseessä ja aihe on kohdalla, niin toivottavasti kaikki asiapäin lutviuttu ja menee paikalleen niin sanotusti. Joo. Joo. Joo, mutta Suomen vahvimmissa kisat tämän vuonna järjestää Jarkko Mehtälä. Eli hän on ottanut oman iskansa se homma nyt. Että, mitä mieltä olet? Tuleeko mitä muuttuma siinä? En tiedä. Jarkko on tässä pitkällinen kilpailija. Varmasti hyviä ajatuksia. En tiedä, tuleeko tälle vuotta välttämättä vielä, kuten niin mä luulen, että tämän vuoden asiat ovat jo sopineet, mitä siellä on. Mutta taas sitten se ensi vuonna, tulevina vuosina, se voi olla, että Jarkko siihen keksi jotakin muutoksia. Joo. Jarkko itse kilpailijana ja ollut touhussa pitkään mukana, niin sillä voi olla hyviä semmoisia uudistuksia tai miksikä haluaakaan sanoa niitä, niin se voi olla, että semmoisen kanssa tulossa, mutta ihan hyvä ukko sitä lähti pyörittämään ja vetämään, että uskon kyllä, että Jarkko varmaan saa hommat hoidettua hienosti. Joo, mä uskon kanssa. Hän on mulle tulossa itse asiassa podcast-vierailijaksi jossain vaiheessa. Ei tarkka päivä tietä, mutta sitten mä voisin kysyä vielä tietenkin tarkemmin ja varmasti kysynkin. Mutta mitä mua vähän harmittaa on se, että kun hän nyt itse järjestää niitä kisoja ja siis hän siinä Facebookissa sanoisikin, että hän järjestää kisat, mutta siihen loppuisi hänen kisaminen niin kuin Suomen vahvimmissa kisoissa. Että harmitta, kun hän jää pois nyt niistä kisoista. Että hän oli siellä kärkijoukko, no viime vuoden Suomen vahvin mies. Niin. Joo, sinä sanoo, olet sinne kun Pynnönen, Törrö Mehtälä, kolmikko esimerkiksi, niin olisi varmaan ollut melko mielenkiintoista seurata heidän sitten, että miten käy. Joo,
Koska mun mielestä eikö siinä Törrö sanonut, että nauti nyt, että tämä on sun viimeinen vuosi, kun sä voitit tai joku semmoinen. Mun mielestä siinä oli joku semmoinen. Niin, on. Sinä. Mä luulen, että siinä olisi voinut ollakin myös se, että Törrö ja Pynnönen ja ketä sitten ikinä muuta sillä onkaan, niin olisi varmaan halunnut kokeilla Jarkkoa, että miten se mennään. Mutta kyllä mä Jarkkoa siinä mielessä hyvin ymmärrän, että se on nyt lähtenyt vetämään tuommoista hommaa. Joo. Niin sitten jos sä itse oot sitä kilpailijana ja sä oot sen homman puikoissa, niin siitä saattaisi olla jonkunlaista semmoista vähän ehkä tyhjempää spekulaatiota ja kaikkea sun muuta, niin on ehkä ihan, että sinä ei semmoista ristiriittaa pääse tulemaan, että ei tule mitään. Joo. Varsinkin tyhjänpäiväisiä puheita sen asian tiimoilta, että siinä mielessä niin kuin Jarkko totaisi kuin fiksu veto. Joo, no hän lupasi kuitenkin kisata muualla ulkomaailmalla, niin saa nähdä, miten hän... Joo, en usko, että Jarkko kilpailu lopettaa missään vuorossa. Päinvastoin mä luulen, että Jarkolla saattaa olla intressejä, niin kuin, jos tätä mahdollisuuksia on, niin lähtee kahtumaan kisoja Suomen rajojen ulkopuolelle ja mihinkä asti rahkeet riittää sitten, niin voisin tämmöistä luulla. Joo, joo. Mulla olisi sulle semmoisia muutamia kysymyksiä, mitä mä ajattelin, että mä voisin jokaiselta vierailijalta kysyä. Oletko sä siihen valmis? No, anna tulla vai vastaanko, niin sanoisin taas erikseen. Niin. No, aloitetaan. Oletko koskaan heittänyt juoma jonkun kasvoille? Ei. No, varmasti lapsen. Ainakaan muista. En muista. Okay. Onko joku sulle heittänyt? Mulle on joskus. En muista tuommoista, että olisi käynyt. Okei. Okay. Oletko koskaan käyttänyt väärä nimeä, vale nimeä? En kyllä muista, että olisin sitäkään tehnyt. Niin, okei. Okay. Oletko koskaan kännissä soittanut tai lähettänyt viesti Excelle? Voipi olla hyvin mahdollista. On varmaan jotakin. Joo. Voi joskus olla. Onko sinut koskaan heitetty ulos baarista? Monesti joo. Koska viimeksi? Eile. Ei, kyllä siitä muutama vuosi oli, kun taittiin poikkaan kanssa käydä. Olikohan se, kun oltiin himouksilla? No se Jarkko joku. Joo, mä muistan, että siinä oli joku viimeksi puhetta, kun me oltiin siellä. Olisikohan se ollut? Tai silloin ne taas antaa semmoisen ystävällisen vihjeen, että eikö olisi aika lähteä mykille pakkoomaan. Niin. Oletko koskaan nähnyt kumitusta? Ei, minä varmaan semmoisia on. Uneessa korkein. Niin. Oletko koskaan itkenut elokuvissa? Ei varmaan, kun elokuvissa on hirveästi käynyt, mutta tuossa pitää sanoa, että varmaan soittaa olla, kun Titanikki tuli silloin joskus. Niin. Silloin niin. Tosi kauan aikaa sitten, niin. Se saattaa olla siinä, että saattaa roska mennä silmään ehkä. Joo, mäkin olen Titanikkiä itkenut mun mielestä. En ole käynyt leffassa elokuvateatterissa katsomassa, mutta telkkarista joskus. Mulla on semmoinen muistu, että mä kävin katsoa sen elokuvissa silloin, kun se tuli. Siitähän on 90-luvun. Milloin se tuli? Niin, en tiedä. Onhan sitä aikaa. Joo. Se oli se, kun se Jack oli siinä menossa siinä veden alle, niin se oli se. Niin, se jääty siihen. Niin. Oletko koskaan rikkonut jotain tahallisesti? No, tahallisesti en. Ehkä välillä voi. Onhan sitä varmaan tavarata lentänyt varsin jossakin salilla, niin joku vyö lentänä pitkin seeniä. Että se, että kun se meni rikki, niin on sitä varmaan jotakin. No, niissä kuulokkeet on. Nyt tuli mieleen, että niin kuulokkeet itse asiassa. Mä erin sen vielä kotona silloin. Aha. Joku EV-koreeni, niin se meni ihan päin persettä, niin muistakin se meni paaka sinne kuulokkeiden, eikä ne johonkin kiveen osuun, ne meni kappaleeksi. Se nyt varmaan voi laskea siihen. Niin, mutta mun mielestä mäkin olen nähnyt sut heittämässä vyötä. Niin
Olen se soittanut joskus. Oletko koskaan tapellut humalassa? No joo, olen saattanut joskus saattanut pikku nokkapokka sillä olla. Ja kuka voitti? No välillä minä ja minä joskus jäädään vähän alimmaiseksi, mutta niistä on aika 25 vuotta. No, okei. Okay. Onko koskaan kädet ollut rautoissa? Tai oletko itse pistänyt? Lasketa myös kotona semmoiset. Ei, no, yhdessä työpaikassa ollessani niin olen pistänyt porukkaan rautoihin aika paljonkin. Muistaakseni mä en ole itse, olen minä kyllä keltaisella patjalla käynyt yön viettämässä, mutta en tainnut rautoihin laittaa kuitenkaan. Ja sitten no, jos kotona kotihommat, niin en kommentoi. Niin. Kädet rautoihin, niin aika iso osa voimamiehistä niillä ei pysty varmaan laittamaan, koska kädet ei vaan taipuu niin kuin tuohon. Voi olla, en tiedä, ei ole tullut kokeiltua ihan hetkeen, mutta niin, saattaisi niin ollakin pieni, mutta se kireitti itsellekin siinä etupuolelle tästä jatkovarastelun takapuolelle. Niin. Joo. Kysytään vielä voimamieshommista pikkasen. Ruoka. Mitä tärkeää on sun mielestä niin voimamieshommissa ruoka ja niin syöminen? Kyllähän se on iso osa, että sitä tulee ensinnäkin tarpeeksi ja toisekseen se, että mitä sinä syöt, niin sillä on vaikutusta, no ihan tuloksia ihan sinun omaan terveyteenkin. Että kyllä se minun mielestä, että kun puhuu tätä pitää syödä vain paljon, niin no joo pitää syödä, mutta kyllä se sitä suuremmalla syyllä, jos sitä syy vaan paljon, niin pitää katsoa, että mitä sinä syöt. Että ei ole sitten vuosi, kaksi, niin veriarvot, että terveys on ihan päin perässä, että ei se sekään mikään niin ideaali homma ole kyllä. Joo, oletko sä käynyt katsomassa veriarvoja nyt? Mä kävin loppuvuodesta kävin. Kyllä mä oon ruukannut pari kertaa vuoteen. Joo, okei. Okay. Ja voin katsoa niitä, että ne ovat silleen, että kun tässä varsinkin kun ei mikään 20 ole enää ja näin, niin ihan mielellään seuraa niitäkin, että ne pystyy suhteellisen hyvään. Ja mä kävin itse asiassa just viime perjantai kävin verikokeessa ja sitten mä katsoisin siitä omakannasta niitä tuloksia, niin ihan ok. Siis okei, kolesteroli oli korkea, se on mulla aina ollut korkea, mutta se on niinku verrattuna edellistä pikkasen laskenut. Mä en muista tarkkaina arvoja, miten paljon se oli. Mutta joo. Sitten maksa-arvot on mulla ollut aina pikkasen koholla, mutta mä tämän vuonna en ole kauheasti alkoholi käyttänyt ja nekin oli itse asiassa mennyt melko hyväksi. No niin, sitä pitää juuri. Itse asiassa mulla oli kanssa itse asiassa tuo kolesteroli, niin se oli kanssa aika, se oli hyvä. Mä en arvannut, kun se noin hyvin, että se oli, mä olen sen kanssa saanut puotettua kansani. Niin okay. Se oli kirkkaasti viitearvojen alapuolella, että tässä siinä välissä. Okei. Että, okay. Että ei niinku, se on niinku hyvä. Lähinnä just se tuo kolesterolit ja sun muut tuo kahtoa, että ne ei ole. Hemoglobiinit ja nämä, niin katsoa, että ne on vain. Ja just niin kuin sanoit, maksaa mun uusarvot ja muut, niin muut kanssa, että niin olisi eteen siellä päinkään. Niin, sinne päinkään, että ne on olemassa. Joo, ruoasta vielä, että oletko sä laskenut ikinä, kuinka paljon tulee päivässä syöty proteiinia, no, tai sitten on kaloreita ollenkaan? En minä niitä juurikaan laske. En koita vaan niin katsoa, että sitä tulisi ihan peruskotiruokka. Totta kai tulee sitä mässyäkin tai tämmöistä syöttöä, mutta sekin on lähinnä tyyliin kerran viikkoon tai ei välttämättä kerrankaan viikkoon. En minä ole lähtenyt siihen laskemiseen. Ei jaksa. Olin laiskasi. Mutta proteiini päivässä niin suurin piirtein. Tuleeko 2 grammaa? Kyllä mä koitan katsoa, että se on se 1,5-2 grammaa per painokilo tulisi vähintään päivässä. Joo, okei. Okay. Niin kuin ja mitä paljon sä painat? Siinä se osaa 40 huitteella on.
okay. Aika pitkälti ollut jo useamman vuoden. Et siinä on lähemmäs 200 grammaa protskupäivässä sitten. Tai sori, 300. Suurin piirtein, niin. Joo. Siinä se on. Ainakaan silleen ajatella, että noin suurin piirtein olisi se 30-40 grammaa protskua perä syöminen päivässä. Joo, okei. Okay. Niin. Selvä. Sitten sä syöt aika usein. Pitää sitä syödä. Kyllä mä 2-3 tunnin välein pitää syödä. Muuten tulee ne lääkäkiukku ja minun voi katsoa kukkata sillä. Joo. Itse syön itse asiassa nyt viimeiset puoli vuotta olen syönyt tyyli 3 kertaa päivässä. Välillä syön vain 2 kertaa. Mä kokeilin semmoista. Eikö sulla ole nälääkin? No itse asiassa siihen tottu. Mä olen jättänyt niin kuin aamupala pois. Että Helvetti, se on päivän tärkeä. Niin, mä olen koko elämä syönyt aamupalaa ja siis tykkään syödä aamuisin, mutta mä katsoin joku juttu siinä oli, joku professori selitti, että siinä niin kuin illan viimeisestä ja aamu ensimmäisestä ruokavälis voisi olla mahdollisimman pitkä aika, että sitten tapahtui semmoinen, miksi sitä sanotaan, niin kuin fasting, eli kroppa rupeaa polttamaan joku. No, mä en tarkka tiedä, mitä siinä oli, mutta sanotin kuitenkin, että sen terveydellä aika hyvä ja oma luonnollinen kasvuhormoni nousee ihan saatanasti. Niin sanotaan näin, että en huomaa vaikutusta ei mihinkään suuntaan, ei huonompaa eikä parempaa suuntaan. Siis okay. En niin kuin kyllä minä, jos ajatellaan, että mä en saisi aamulla syötyä, niin ei pelkkä ajatus siihen, että ei. Ei, että kun sieltä se on vuosikausia aikaan tottunut, että jos nyt sanottaa esimerkkinä, mä herään 6 vaikka aamulla. Joo. Mä voin 6:10 jo vettä evästämään. Ja viimeistä jo 6:30 pitää saada jo. Että jos 1,5 tuntia heräämisestä ei evästä saa, niin ei helvetti hermo palaa niin kuin ihan sille sekunnille. No, mä oon totuuttanut itteni siihen, että mulla on 2 aamupalaa, mä eka juon yhden aamupalan ennen kuin töihin, ja melkein kun töihin menee, niin sitten syö vielä aamupalan sen jälkeen. Joo. No mä olen kans niinku lapsesta asti iskaan mua niinku opettanut, että aamupala pitää syötä, ja mulle tapahtui just näin, että iska herätti mut niinku ennen koulua, että herää, ja siis mä tulin niinku ihan niinku sänkystä suora pöytä. Sama. Tällä hetkellä, ennen kuin mä lopetin ne aamupalat, niin periaatteessa sama, että mä heräsin, mä otin jääkaapista ruokaa, mä välillä en jaksanut edes lämmittää sitä. Pöytä vaan syön ja toinen eväin mukana ja töihin. Nyt ei siinä kauan istuttu. Joo. Ja mulla ei ollut. Näin se on, mutta kaikkea tottuu. Niin, mulla ei ole koskaan ollut ongelma syödä aamulla. Siis ruoka menee aina. Kyllä on uponut. Joo. Mä jotenkin uskon, että nyt kun mulla se voimamies kisakausi alkaa ja rupeaa niinku lähentymään, niin mä oon kyllä lisännyt ne aamusyömiset takaisin siihen, että mä uskon, että helpompi on saada ne tarvittavat proteiinit ja kalorimäärät täynnä, koska jos sä syöt 2 tai 3 kertaa päivässä, ne annokset pitää olla siis niinku isot. Missä se kamera? Tuossa. Ne pitää olla isot annokset. Ja ei. Niin, kyllä se on itettäisikin se, että ajatuksena justiinsa, että niin ei niin syvätty yli 2 kertaa päivässä semmoista hirveätä hevosen annosta, vaan se, että useamman kerran päivässä ja vähän vähemmän. Niin. Se on siis minun mielipimättä, onko se oikein vai väärin, mutta ainakin itse en voisi kuvitella, että mulla olisi tyyliin 6 tuntia vaikka syömisen väliin. Sen mä huomasin kyllä, että kun suositteltiin myös, että ennen nukkumaanmenoa ei kannata syötä. Että siinä viimeinen ruoka ja nukkumaanmeno, siinä välissä pitää olla vähintään 2 tuntia. Ja sen huomasin kyllä ero, että jos mä syön just ennen nukkumaanmenoa, niin en nuku niin hyvin. Minä taas on se, että mä taas syön nukkumaan menoa. Niin. Mutta se, että jos mä syön rasvasta tai niinku korkean kalorin omaavan ruuan, niin sitten se nukkuu.
nukkuminen, se uni on, ei ole hyvä. Mutta taas, jos mä syön, niin kuin, no niin kuin monesti teekin, niin mä syön puuron. Ihan niin kuin pikkupennut konsanaan, niin mä syön ihan normaali puuron ja leipä ja kananmuna ja maitto ja hammaspesuille ja makkoma, niin sitten taas jotakin jukurttia, rahkaa, tämmöistä niin kuin kevyyttä ja hiilaripitoista, niin mun mielestä sitten nukkuu koko yön niin kuin paremmin. Joo, okei, okay. Selvä. Mutta luulen, että se on aika yksilöllistä, mikä toimii kellekin. Joo, mä olen siinä työaikana, mä olen aina kuulokkeet päässä, ja mä usein kuuntelen kaikenlaisia professoreita ja kaikenlaisia semmoisia, niin puhutaan aika paljon ruoasta ja treenaamisesta, ja itse asiassa siellä joku professori oli sanonutkin, että ennen nukkumamenoa pari tuntia ei kannatta syötä, muuten unen laatu ehkä on vähän huonompi, mutta ihmiset, kuka ei pysty nukahtamaan, siis on niinku nukahtamisen kanssa on vaikeuksia, niillä kannattaisi kokeilla just syötä pikkasen jotain hiilareita. Että sen kautta... Ja nostat veren sokerin, niin. Se voisi sitten olla semmoinen, mikä toimisi siihen. Niin, nyt joo. Ja mutta siellä sanottiin myös, että tutkimuksen mukana ei kauheasti mitään eroa ole. Syötkö sä 6-7-8 kertaa päivässä tai sitten 3 kertaa päivässä, jopa 2 kertaa päivässä. Niin ei siinä kauheasti iso ero olisi jo kuulemma. Niin, no. Mutta... En ota. Mutta jo, niin se on mä muodostan, mikä toimii kellekin. Juh. Eikä sitä kukaan ole sanomaan, mikä on oikein tai väärin. Että jos sulla toimii 2 kertaa päivässä ja mulla toimii 8 kertaa päivässä, niin mitä sitten? Jos sinä 2 kertaa, niin. Jos se sulla toimii, niin. Eikä se ole ihan vaikka, mikä toimii kellekin, niin se on hyvä. Joo, lautanen kuuluu vähemmän vaan. Niin. Joo, ei mulla tässä paljon mitään, niin onko sulla jotain aiheita, mistä sä halusit puhua vielä, tai otetaan joskus uusiksi taas. Meillä on kello melkein, mitäs toi on, 21.37, että meillä pitää kohta mennä nukkumaankin varmaan. Pitäis sä kohta jo ottaa syömään ekana, niin... Ai niin, se on ei tässä mukava lähteä pöytänä, ja jos haluaa, niin voi tässä keväällä vaikka puhua niistä kisoista, mitä on tulossa, ja onko siinä muutoksia, ja miten EM, miten MM, tai miten yleensäkin, niin... Joo, katsotaan. Niin, niistähän voi höpöytellä ihan ja mitä tahansa. Niin. No, jos mä tulen sun kisoihin, niin sinne, niin kyllä mä sitten otan kameran mukana ja sitten otetaan sieltäkin kuin filmi. Joo, siellä saa enemmän ja vähemmän hyvää juttua aikaiseksi. Joo. Noin. Näin. Niin. Katseolijoille vielä, niin... Jos haluaa seurata sua, niin varmasti löytyy Facebookia ja sitten varmaan niistä kisoistakin löytyy oma tapahtuma, niin jos mä pistän ne... Joo, Facebookissa on tapahtuma on se sivu ja Instagramissa on sitten Keski-Suomen vahvin ry, se on seuran sivu ja sinne laitellaan tietoa kisoista ja kisaajista ja sitten se on oma tili. Siellä on sitten meikäläisen reeni ja kisajuttuja enimmäkseen, että sieltä löytyy kaikki. Joo, mä pistän ne kaikki siihen description osuuteen, niin sieltä sitten löytätte veli-Pekka Kauhasen ja hänen järjestämän kisojen kaikki tiedot. Niin. Hei, kiitokset sulle, että tulit vieraksi ja katsotaan, tehdään joskus uusiksi. Joo, ei mitään, kiitokset, oli mukavat. Joo, hei mitään. Kiitokset, se on moi. Moi.